Lehtinen kiekko alueella, Louhivara tulee myös mukaan taistelemaan. Säilyy kiekko alueella ja sieltä tulee Tuomas Vartiainen, antaa viereen ja sitten Tommi Jokinen apumaali. Keskialueen puolelle, kun Hugo Gallee laittaa kiekkoa kohti ja sitten Klimentti pääsee iskemään, antaa Järviselle, joka vetää yläkulmaa. Ottaa kiekon tyhjään maaliin ja siihenkö ratkeaa peli. Sitten Klementti ei pääse kuitenkaan Antoni Ongan ohitse luistelemaan tähän ja iskemään kiekkoa tyhjään maaliin, mutta sitten Antoni Hongalta lähtee ja sieltä Klementti on herrasmies ja tarjoilee Kai Kantolalle.